päivä kello? 1.20. Miten Perttuli, oliko yhtään hasardin tuntoinen nosta? Pelottaa jo. Niin rupes muaakin. Siinä on teille kuule luukku. On sitten niinkö pikkusen hyvä. Kannatti kyllä kääntää ammattilaisen puoleen, että jos tuottajan ite ruveta tekemään, niin ei sitten tullut yhden mitään. Kyllä tähän, aina kun näkee tämmöisen yhdistelmän, niin pitäisi Matti Eskon rekkamies soida taustalla. Ja jos ei laita Matti Eskoa kuuloon, niin sitten voi katsoa Bamsen videoita, missä se on siinä alussa intromusiikkina. Elikkä se tarkoittaa sitä, että meillä on viikonloppu alkanut ja nyt päästään semmoiseen asiaan kuin hiekkapuhallus. Ja hiekkapuhallushan meillä tapahtuu tuonne alusta, eli ei tietenkään lähdetä puhaltelemaan näitä osia. Tietyissä tilanteessa mehän oltais voitu silloin niin hiekkapuhaltaa nämäkin ja maalata, mutta näistä sai hyvät ihan vaan sillä, että ne hiottiin käsiin. Että ne on ihan ok, mutta nyt alkaa tosiaan tää haastavempi homma, joka on tämän rungon hiekkapuhallus, koska ne on paskassa kunnossa tällä hetkellä. Muutamia juttuja pitää valmistella nyt ennen kuin ruvetaan sitä tekemään. Eli esimerkiksi meidän pitää ottaa tuo kyltti pois tuolta, eli ei haluta sitä rikkua. Sitten meidän pitää tukkia meidän viemärireikä. Sitten meidän pitää valmistella siinä, että me otetaan esimerkiksi nämä säiliöt täältä pois, koska ne on vähän turhat siellä. Semmoisia pieniä juttuja, mutta kyllä se siitä lähtee sitten menee. Tosiaan kerrotaan vähän meidän veturista, mikä meillä tulee. Eli tää ei ole meidän veturi, vaikka siis ihan mukava, kiva veturi oiskin. Niin meillähän riittää kaksiakselinen veturi, joka tarkoittaa sitä, että sehän ei ole niin pitävä se veturi ja sitten painoja ei saa niin paljon siihen päälle, mutta Jarkkon sanoin, meillähän ajetaan salaattikuormaa, eli kilpa-auto ja tämä motorhome painaa salaattikuorman verran aika lailla, eli ei muuta kuin antaa soittaa, sitä ei tarvitse ressata. Sitten me ajetaan vain kesällä, niin eihän meillä ole semmoista ongelmaa, että me jäätäisiin sillä lailla jumiin siihen. Eli ei olla nyt siinä tilanteessa, mitä Vitolla aina tapahtuu, että ajetaan ja sen meidän ylämäkeen jumiin, mutta joo. Eli semmonen veturi on hakuisessa ja niitä on Euroopassa huomattavasti enemmän ja se on edullisempi kuin tämmönen kolmiakselinen malli sitten. Tällä hetkellä on hakuisessa vähän uudempi auto ja katsotaan sitten, kun semmonen tulee eteen, että jos semmonen löytyy. Tosiaan tämähän olisi V8 mahtava ja kaikkia, mutta ei valitettavasti taida pystyä V8 laittaa, että katsotaan nyt ja kyllä se salaattikuorma liikkuu vähän pienemmälläkin sitten eteenpäin. Meille on saapunut kasa leikkeitä tänne ja nyt kun meillä on saapunut kasa näitä leikkeitä tänne, niin tämähän on sellainen juttu, että siinä on aika paljon työtä tehty ennen kuin ne leikkeet on täällä. Ja palataanpa ajassa hieman taaksepäin ja katsotaan, että minkälainen homma me ollaan tehty ennen kuin nämä leikkeet on täällä. Tässä kärryprojektissahan on, siis meillähän on niin hirveästi niitä kaikkia haastavuuksia. Mähän on aika hyvä visioihtaja asioita ja mä aina näen niistä kaikista sen positiivisen asian, että okei, kyllä me näin saadaan tehtyä se ja näin. Välttämättä aina ei saada tehtyä sillä lailla, miten mä oon halunnut se ja joku asia tuntuu monesti mun mielestä, että eihän se ole tekee helppo, mutta sitten joskus se on vähän haastavampi. Mutta sitten nyt tultiin semmoiseen asiaan, eli nythän meillä ei ole siellä kärryn alapuolella, siellä on ylimääräistä tilaa, eli nyt tuossa motorhomessa me halutaan käyttää niin kaikki hukkaneliöt käyttöön, ja meillä on siellä kärryn alapuolella on tilaa. No, mulla oli ajatuksena, että sinne tehdään laatikosta, mutta eihän mä osaa mitään semmoista laatikostua tehdä. En mä oo sitä, sinne pitää tehdä sivuseiniä ja kaikkia, miten ne kiinnitetään, kaikki tämmöiset jutut tehdä. Niin onneksi me otettiin yhteyttä yrityksen kuin Raskas-suunnittelu Oy. Eli ne suunnittelee justiin kuorma-autoja ja kaikkiin näihin päällirakenteita ja laatikostoja ja kaikkia muuta, ja ne tekee myös tuotantokuviksi asti ne. No siellä otin Jukkaa yhteyttä sitten ja kerroin, että mä haluaisin vähän tämmöisen laatikostoa sinne alle. No, mä oon huono selittää monesti asioita, mutta sitten kun tarpeeksi monta kertaa mä sitä pyöritin itse päässä, niin mä sain selitettyä, minkälaisen mä haluan. No, mä annoin sitten Jukalle mittoja ja se on piirtänyt nyt mulle sen, eli tässä tilanteessa, kun meillä kuitenkin vähän aikataulukin painaa vasten, halutaan oikeasti saada sitä tosi hyvä, niin mä en halua ruveta tekemään sitä polovia vasten, vaan mä haluaisin, että siihen tehdään oikeat kunnon kuvat, ja me saadaan sillä varmasti siitä hyvää, ja sitä pystyy tarkastamaan, että ne kaikki toimii. Niin näin me saadaan sillä helposti se, eli mun ei tarvitse niitä ruveta rälläkällä tekemään, niistä ei tule semmoisia
tiekkopolovia vasten tehyn näköistä, vaan niistä tulee justiin sen näköiset, kun me halutaan niistä. Ja nyt nämä vaikutti ainakin kuvista tosi hyvältä ja pitäisi tulla semmonen hyvin. Ja nyt se on testattu ja suunniteltu, että ne toimii siinä kärryssä oikein. Ja on kyllä makia, että meiltä löytyy Suomesta tuommoisia niin ammattilaisia, jotka pystyy suunnittelemaan niin tosi helposti. Ja tuossa vaatii kyllä varmasti niin sieltä puolelta aika paljon semmoista ajatuksen lukua melkein, kun mulla oli vaan tosiaan se suunnitelma. Mutta nyt meillä on kuvat. Seuraavana tilataan sitten materiaalit, runko me pystytään tekemään, kiinnitykset tarkistamaan, kaikki muuta. Niin kyllä se tästä lähtee pikkuhiljaa eteneen, mutta mun mielestä on siisti saada tämmöisiä osia, mitkä on tosi niin pitkälle suunniteltuja ja mietittyjä. Ja tässä vaiheessa ainakin niin on sitten semmonen, mikä erottuu siitä, että kovin moni, joka tekee noita laatikostoja, niin sinne tehdään vaan tosi semmonen basic, niin tässä on otettu kaikki tila hyötykäyttöön. Sitten siinä on oikea kunnon luukut ja siinä on mietitty kaikki jutut, että siitä tulee viimeisen päälle hyvä. Eli ehdottomasti teilläkin, jos on jotakin päällirakennejuttua, ne kyllä tekee niin ihan mitä vaan, niin niillä on nettisivuilla on kaikkia, että mitä ne on tehnyt, niin kannattaa ottaa ehdottomasti yhteyttä raskassuunnitteluun. Ne varmasti osaa jeesata myös teitäkin. Ja siinä meillä on nyt sitten leikkeitä, eli täällä on kaiken maailman kohistusreijät on näissä ja on pyöristykset reunoissa ja täytyy sanoa, että on hyvän näköiset on kyllä nämä. On palaset. Täällä on kaikki systeemit löytyy täältä. Ruvetaan jossain vaiheessa purkaan, kun saadaan tuolta kärrynkyistä meidän rautahäkkyrä. Katsotaan, miten se luonnistuu. Scania. Katsotaan mitä meidän auto sanoo. Käyntihän se lähtee. Oho, vinkkarit voi varmaan sammuttaa. Apua. Se oli vilikku. Mä oon ammattilainen. Onko se, Perttuli, semmonen tilanne, että kohta alkaa mukavat hommat? Tai siis en tiedä kuinka mukavia ne on. Juha ajoi itteensä varmaan konkeloon jo tuonne. Ollaan tosiaan Williamin eli KK-modulle niin hiekkapuhalluspaikassa ja täällä meinataan puhaltaa tämä vehe. Ja siinä on kärry tulossa puhallusmestoille. Me meinataan nostaa se ylös. Katsotaan miten se onnistuu sitten kun me nostetaan se. Nyt on aika hyvä puhalluskeli eli ei sajaa eikä pitäisi sataakaan ollenkaan. Ja nyt on aika tuulinen keli niin se on vähän onneksi kuivannut tää ilma. Tosiaan nyt on plussan puolella. Eli näyttää siltä, että musta joulu meillä on tulossa. Kohta päästään nostaa kärryyn. Miten, Perttuli, oliko yhtään hasardin tuntoinen nosta? Pelottaa jo. Niin rupes muakin. Mutta nyt on korkealla. Näin korkealla. Siellä on pukkia, tuolla on pukkia, noitten pukkien päällä ja se on nyt vekslattu siihen ylös, niin seuraavana alkaakin sitten puhallus. Tyhjennetään vielä kaikki säiliöt ja sen semmoset, niin sitten päästään puhaltamaan. Kärry on oikeassa paikassa. Nyt alkaa puhallus. Meinattiin puhaltaa yhdellä kertaa se loppuun, joten nyt on säkillinen Red Bullia haettu kaupasta. Eiköhän me tuolla jaksota se puhaltaa. Katsotaan mihin asti menee. Äkkiä vois luulla, että sukeltaa oisin lähössä, kun mulla on tämmönen kypärä, mutta en oo. Nyt alkas semmonen homma, mikä mä oon niinku oottanut tätä en yhtään innolla, mutta nyt se aloitetaan tekee, eli hiekkapuhallus alkaa. Kärry on hyvässä paikassa, siinä ei mitään, laitetaan vähän valua sinne. Ja äänihän on kauhea mikä lähtee, eli no Viljami, mikä tuo? Onko tosta jotain speksejä tuosta hiekkapuhalluslaitteesta? En minä muista sen kummempia speksejä, mutta siis puhaltaa kyllä. Ja rauta lähtee. Niin. Isolla kompurallahan tuonne ajetaan ilmaa, että se on aika tehokas. Pikku tauko puhaltamisesta, niin päästään samalla tekemään tätä laatikostoa. Ja sehän on rautarunko tosiaan siinä tuolle laatikostolle, eli suunnitelmien mukaan. Sitten tässä tulee, eli tää tulee ihan mustasta, koska tää maalataan. Niin. Tää tulee sillai tää systeemi tähän paikalle, että mä saan hitsata sen niin tähän laitaan kiinni. Niin tää niin näyttää, että nyt se on maata vasten, niin se vähän nostetaan, niin mä saan tähän suoralle pinnalle hitsata se sitten kiinni. Painoahan siihen tulee, mutta se me tiedettiin, koska me haluttiin sitä tuommoinen, että se kestää varmasti sitten hyvin. Kyllä nyt raskas suunnittelu on tehnyt aika hyvää työtä, tai tosi hyvää työtä. Testattiin noita leikkeitä, mitä on tehty, niin
Siihen ne menee päälle just niin kuin suunniteltu. Ja ai ettäkö täällä on sitten, kato, kun on näitä pienempiä osia. Justiin kato tämmösiä. Näin, niin sitten kato täällä on kaikille näille, niin on sitten tuommoiset kohistusreijät ja ai että, on kaikki. Kyllä nyt on mukava tehdä. On se pikkusen eri, että jos siinä olisi pitänyt ruveta itse esimerkiksi tekemään sillä, että jotenkin vaan ilman mitään suunnitelmia, niin kyllä olisi voinut tulla melkoinen nävös siitä. Mutta nyt tässä tulee, se on just oikea maksimikokoinen laatikosta. Ja tämähän on tosiaan se takalaatikosta, mikä meillä tulee siihen. Vaha se on, eli tosiaan kyllä pitää pultata lujasti kiinni, mutta me pultataankin se runkopalakkeen kiinni ja sitten hyvä tulee. Se alkaa. Ruoste vaihtuu puhtaaksi rauhaksi. Täällä on varmaan joku runkonumero. Tässä löytyy tämmönen vähän tympiämpi juttu, että tuo menee suoraan tuonne hytäähän, niin siellä voi olla pikkasen verta reilusti hietaa sisällä. Nyt tosiaan puhalletaan raakapuhallus joka paikkaan tässä ja ruvetaan sitten yksi paikka kerrallaan käymään läpi tätä ja saadaan sitten kaikki putsattua siitä, että ei olisi missään oikein hirviästi tuota. Mutta hyvin se eteen. Työlästä se kuitenkin on, että kyllä tässä on aika monta tuntia saanut jo puhaltaa. Tauko päällä, kello rupeaa olemaan 20:30. Koitetaan jotenkin jaksaa. Juha on rakentanut päivän laatikkoa. Suuret propsit kyllä niinkö raskas suunnittelu. Voi vitsi, että on makia tehdä. Tai no Juha on tehnyt. Mitä oot mieltä? On helppo tehdä, että pystyy kaikki leikkeet tuli oikean kokoisina, mitä tilattiin. Ja nämä luukuosat, sarana-osat, kaikki nämä näin, niin muuta kuin kuvien mukaan kasaili ja hitsaili sinne paikalleen. Niin. Ja se toimii niin kuin ajaa. Hohohoho. Siinä on teille kuule luukku. On sitten niinkö pikkusen hyvä. Nyt kannatti kyllä kääntyä ammattilaisen puoleen, että jos tuo olisi pitänyt ite ruveta tekemään, niin ei sitten olisi tullut yhden mitään. Mutta siinä se on. Joo, ja tänne mahtuu tavaraa tänne laatikkoon, niin kuin tässä oikeasti on tätä tilavuutta, kun tää on kuitenkin yli 2 metriä ja 1,70 m melkein, niin vähän on niin oikeasti paljon, kun ruvetaan laittamaan tuonne kaikkia pikkunippeliä, niin sitä menee paljon. Kyllä, ja tämä on tässä on semmosia juttuja, mitä ei heti hoksaakaan, niin täällä on esimerkiksi niin kaasuiskari, niin se tulee tälle ulkopuolelle. Ja kun se on ulkopuolella, nostapa Juha vielä ylös, niin näkee hyvin tämän, että miten tää on suunniteltu, niin täällä ei tökkää, kato mihinkään, kun sä olet sitä romua tänne, niin ei tökkää. Ja tää on tuo keskilattia on se on tuolla näin, siitä sitten fiksataan sauma kiinni ja kaikki leikkeet, mitkä täällä on, niin siinä ne näkyy. Siihen on tiivistepaikka on tänne ja ylös tulee sitten vielä tiiviste. On makia, kyllä sinne saa tavaraa ja sitten sinne etuosahan tulee vielä pikkusen isompi laatikosta. Se on sama tyylinen varmaan, mutta melkein tuplaten niinkö pittu. Joo, ja siinähän ei tarvi olla tätä rungolle tuota. Ei se saa olla sitten. Se on tämmönen, mutta täyskorkea putkilo, niin on säilytystilaa, että ihan hyvä tuolla, että vaikka on aika matala kärry, niin kyllä sinne saako tuolla suunnittelee niin kunnon laatikostot, niin on kyllä, on hyvä. Kemppi painaa duunia. Kello 0:30. Kärry on puhallettu. Siinä vähän vilikkuu ledit. Ärräläinen käy. Vähän naatti. Se on semmoista. Nyt se on puhallettu. Seuraavana meillä onkin sitten homma saada se turvallisesti alas tuolta ilman, että tulee mitään hämminkiä. Eli se on nyt pukkien päällä niin niiltä nyt pois. Tää on vähän hazardia hommaa, mutta eihän ne lähde taittuun ne keulajalat. Ja yöhään se tuli. Mitä nyt pitää tehdä? Veivataanko jaloilla alaspäin, sen verran se tulee saa kupin kiinni. Melkoinen homma se oli, mutta siinä se on sisällä ja harmittava tilanne on se, että se näyttää tästä samalta aiselta. Joo, ei huomaa kyllä yhtään taas tehtiin jotakin.
Kauanko me puhallettiin? Melkein 12 tuntia. Ja siihen päälle kaikki nämä, että kun me aloitettiin laittaa siis tätä tuohon ylös. Eli siitä on aika monta. Mä oon ollut täällä ennen 9. Paljon kello? 1.20. Pitkä päivä, mutta niin se etenee sitten. Se on semmonen homma ja seuraavalla kerrallahan sinne saa lyödä maalia päälle. Kyllä vähän joudutaan tietenkin vähän fiksailemaan ja jonkun verran saattoi jo letkuja ja putkia mennä poikki tuossa, mutta se on semmoista. Se on taas yksi asia eteenpäin. Mä katsoin, että päästään vähän tuolta hiekkapuhalluksesta pois, niin kato! Mä hain uuden laikan tähän. Tulee erua. Näyttää siltä, niin kuin tässä olisi ihan eri lattia koko ajan. Mutta ei mitään. Sen vaan halusin tulla sanoa, että näin ollaan vuosi tehty kärryä ja tämä on kyllä yhtä sekoilua tämä koko homma. Niin olisiko semmonen mahdollisuus, että tilaisitte meidän kanava, muuta ei pyydetä. Kiitos tästä vuodesta ja hyvää joulua ja uutta vuotta ja kaikkia muuta. Me lähdetään nyt jatkaa hommia, joten hei hei. Miehet näyttää siltä, niin ne ei olisi nukkunut silmäystäkään, mutta niin ollaan nukuttu ja sunnuntaipäivä on vaihtunut. Ja tuossa äsken, eli otettiin taas sama homma, nostettiin kärry taivaisiin, valmistautuu maalausta varten. Ja otetaan nyt ilmapussi pois tästä eestä, niin pääsee paljon paremmin sitten maalaahan tämä. Ja tännehän tulee uudet ilmapussit. Nyt semmonen juttu, kun tämähän on aika matala tää kärri, niin pikkusen on joskus viistänyt tuo pultin nokka maahan, mutta ensin ei meinannutkaan aueta ja sitten pilleillä lämpöä, niin on se jännä. Sitten se auki. Pultit on tältä puolta pois. Vielä olisi muutama jäljellä. Tästä akselista lähti hyvin irti, en tiedä miten, mutta ne lähti kuitenkin, niin jatketaanpa seuraavia pultteja. Ensimmäiset olikin vähän liian helppoja. Mutta ei rupesi vaan vaikea tuntea loppua kohden. Siinä on yksi ilmapussin pultti. Toinen piti ottaa pilleillä lämpimäksi taas. Niin. Sitten irtosi, nyt se on vielä jumissa tuossa, niin haetaan leka. Sopivasti rakkautta ja siinä on meillä ilmapussit. Eikö sitä sanota, että jos metalli on nestemäistä, niin silloin se ei voi olla enää kiinni tai lujassa. Tässä piti tämä vanha hyvä sananlasku paikkaansa ja se on kärry kuule. Suojattu tuohon asti. Vähän tuolta on suojattu näin. Kyllä olisi ollut mukava puhaltaa tämäkö olisi ottanut nuo ilmapussit pois, mutta olisi voinut olla vähän hankala sitten tuolla pihalla siirrellä sitä. Nyt joutuu pikkusen tuossa jäi tuo ilmapussin pohja, niin siellä näkyy ruostetta. Ja se mikä on jännä, eilen oli vähän kostea keli, tää ajettiin tänne sisälle, niin siihen tuli tuommoinen haituva ruostepintaa, vaikka siinä ei kyllä ruostetta enää oo. Ja tässä näkyy nyt tämä, miten tämä hiekkapuhallus nyt onnistuu. Iskarit tulee uudet, niin niitä ei ole sen takia puhallettu tuosta sen kummemmin. Aika kivan näköinen. Säiliöt otettiin pois ja kaikki muukin ylimääräinen, että johto ja letkujahan tuolla vielä on. Että nyt ollaan moneen kertaan jo puhalleltu tämä läpi, että sieltä tulisi kaikki hieta pois. Ja sitten vielä joudutaan vähän fiksailemaan, että saadaan kaikki tehtyä varmasti valmiiksi. Nämä on uudet nämä jalat, niin pitää katsoa, että miten me niiden kanssa tehdään, että teipataanko ne kokonaan vai veetäänkö niihinkin tuore maalipintaa sitten. Täällä on myös sitten tämä keulaosa, niin on suojattu ja purettu kaikki pois sitten. Pääsee vetämään maalia pintaa. Onko tämä Juha mukavaa hommaa? Mä vaan valmistelen tämän ruiskuun, joka tulee maalaahan. Montako 10 vuotta sä oot maalannut? Ehkä 15 vuotta. 15 vuotta. Eli tämähän on sun tämmönen talomaaliruisku. Korkeapäinen maaliruisku. Ja tämä on nyt täällä sen takia, kun KK-mulla on vähän isompi se ruisku, mikä niillä on, se on kiintiä ja tämä pitää tosiaan, kun tämä ei mahtunut tuonne maalaamoon, niin täällä tehdään, niin Juha kaivoi vanhaa sotaratsua sieltä ja kokeilee nyt, mitä sä, niin sä muutoit tähän vähän se nyt tuo käsipistooli siihen tämmösen vähän lähemmäksi niinkö automaalausta olevan verrattuna tämä, kun siinä on
rakennuksilla maalaa niin ennen mistä tämmönen. Niin. Pitempi ruisku. Niin. Niin nyt laitoit sen siihen. Ja nyt mä testaan, että mistä lentää vesi, kun mä laitan sen päälle. Hei, ruostuu se mun kärry. Älä laita vettä sinne. Nyt se on muuta kuin vaihtaa sinne maalipurki alle ja rupeaa. Tuollako on mukava maalata? Se mikä se kerro, miksi tää on erilainen kuin normaali automaaliruisku? Siis tämähän niin tekee paineen itsensä tuolla. Näyttäisikö tämä näyttö vielä? Ei se näytä siinä, mutta siellä on oikeasti täydellä paineella niin yli 200 baaria. Paine ilman kompressori. Se tekee itse tuo sylinterisen paine. Ja se lykää sen maalin paineella, eli se ei tarvi normaali maalauksessa, niin tarvitaan ilmaa, jolla se liikkuu se maali, niin tässä se lykää sitten sen maaliin sillä paineella. Niin. Ja silloin säästytään myös siltä, että kun tässä tuotantotilassa joudutaan maalaa nyt tämä, niin se ei pöllyä. Se varsinaisesti tulee vaan se maali sieltä. Eikä tuu sitä ilmaa, niin täällä ei leijaile semmonen kauhea kahus. Mut joo, taas ollaan 22.33 ja aamulla pitäisi jatkaa, niin kyllä me tehdään sillä lailla, että seuraavalla kerralla on toivottavasti maalia, joten kiitos, hei hei.